Varmaan olennainen asia on odotusarvo, että odotammeko me, että minun elämässäni ei tapahdu ei-toivottuja asioita. Odotetaanko, että ei tule vastoinkäymisiä, kaikki menee juuri niin kuin minä haluan. Ja jokainen meistä tietää, että näin ei tule tapahtumaan. Ja elämähän toimii niin, että se, mikä tapahtui, tapahtui, sille me emme mitään enää voi. Ainoa, mille me voidaan, on se, että mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Ja silloin avainkysymys on se, että minkälainen mielentila auttaa meitä mahdollisimman kirkkaasti kohti parempaa huomista. Ja mä luulen, että siinä sen, mikä on tapahtunut, vastustaminen, katkeroituminen, ihmisten haukkuminen, niin se on ihan inhimillistä ja sitä voi jonkun aikaa tehdä. Mutta sitten jossain vaiheessa pitäisi alkaa kääntää katsetta kohti tulevaa. Ja haaste on varmaan se, että jos me käytetään suuri osa meidän energiasta niistä asioista ahdistumiseen, joille me emme mitään voi, niin sen energiavaikutus on niin iso, että meillä ei ole kovin paljon energiaa jäljellä niille asioille, mille me itse asiassa voimme. Ja näiden niin kuin tunnistamisessa hirveän paljon kysymys siitä, että mistä hyvä elämä, firman kilpailukyky koostuu. Eli mikä hyväksytään ja mitä ei hyväksytä. Et saattaa olla joitain asioita, missä todetaan, että tämä on väärin ja mä voin vaikuttaa. Erittäin hyvä, sitä aletaan tehdä sen eteen työtä. Mutta sitten on asioita, missä todetaan, että tälle itse asiassa hirveän vähän voi ja hyväksyy ja menee eteenpäin. Ja se vaatii itse asiassa hirveän paljon valmennusta. Ja yksi iso haaste tällä hetkellä on se, että ani harva edelleen ymmärtää, ajattelee, lähestyy ajattelua, mielenhallintaa taitona, jota voisi opiskella vaikkapa joka päivä. Että meillä on luontevampaa opiskella vatsalihaksia tai harjoittaa vatsalihaksia kuin mieltä. Ja mä luulen, että mielen hallitseminen, mielen valmentaminen tulee olemaan yksi tärkeimpiä 2020- ja 30-luvun taitoja sekä kouluissa että firmoissa.